ja go. Otilla kopes menetä nope kultas ja hopes. Et oo kotona vahtimas, lähtee telkkarissa konees. Täällä arkipäivät ei aina oo niin helppoja. Hylätyt kyttöautot, ne on älyn pumpas mestoja. Korte poikas kyttöautoissa ei oo renkaita. Panne löytyy pallaviinaa puhkottuna pensaista. Pennut on ne puhkonnut, leikkivät kovista. Ne jo pienestä pitää repahudeja tosissaan. Lapset muualla tahassa, normaalisti leikkii kopes. Vertaillaan kukaan näyttäis muutenta Westside-merkki. Kaikki ladidaksen kinki, koripallot tatsissa. Rahan niiput sukassa ja hatsit rööki askissa. Kertolaskui ostarin nurkalla, mutta ei laskinta. Pysy mulla mukana ja pesari mun lahkeissa. Ja toinen lahe rullattu niinku bluntti mun pipossa. Hito pipo keskellä päivää ei vaan vittukaan kiinnosta. Korte pohjassa tapahtuu rikoksia. Korte pohjas bluntit 100 kilosia. Korte pohjassa ei oo vajareita. Korte pohjassa bluntit valaneita. Tervetuloa Korte pohjan gangstereiden paratiisiin. Spotin lakku palaa hiisit. Vittu, mä teen ne nyt. Noniin, check it out. Se on K-mies. Taas tiluksilla. Ja nyt kun ollaan Makreella hengaitu, voi nousta tuoreena ylös. Ja miettii mitä vittua nyt. Yo, check it out. Yo. Word to Tarmo Manni, se flippaa helposti. Doopin vanhan luupin ja syön kun homisen kelloksi. Edelleen tekee mitä osaa, enkä me pop niinku mikrossa maissi. Kuka se on? Chris Oko, on tää fly shit. Klassikko ku Casio. Studiolla pitkälti maksimoi, vaikka piti hoitaa massi pois. Se purkittaa, mut kunhan tuli jumittaa. Joka päivä töitä tekee sen eteen, ettei tarvis tehdä duunia. Sopeudu muutoksiin, joten tekee promo sun boomboxiin. Ja sippaan crossia enkä tuudoksi. Jos on epäselvää, pysty sen verran kertaamaan metodi edelleen. Hengakellareissa niinku kesärenkaat. Ja yritän pysyä tuoreena, kirjoitan lämpät paperille. Jos tiedät jäpä promo kaverille. Kue markkinoida osa paskakaan freelancer rentu, joka tietää, että nimi paperi on kuoleman serkku. Mikä maksaa leipelit kuuset tarkku katsaa. Tää kuuset taisus tullis tarjoukset vastaa. Pistää pillit pussiin kun pisis paskan monottaa. En oo tuttu telkkarista, varmaan muistat kassen jonolta jo. Nyt tos nuipailu ohi mies, aika ottaa niskasta kiikku. Naapurusto ystävällinen ovimies. Pistää promon kuntoon kun nuori didi. Niin eka kysymys, mikissä ei oo. Vitusti dänkki. Tää jotain sinne päin. Vitusti dänkki, mut ei prässii. Mä kysyn Google tutulta. Google palaa. Joo. Moodisäkki ja bongin muka väkissä. Kylillä edustaja hypetä kuku mun räpissä. Niin vanha budi, et se ruppeli on jo mätimään. Ja jätket vitu kuivilla päällä kauhean tärinää. Kyllä asukeilla kaikilla on kyykkää, mut olis vitu tyhmää jokasta plugi syytää. Mennään ostaa huujaa ja ruvetaan nyt myymään. Vittu sama virkavalta tulee penkkusyynää. Bongi pistää aivosolut ihan katolle. Te hima hajote kun tipe hatsate ja tapponne. Sen jälkeen jäbä tuli penkun luokse jatkoille. Veti liika budi, nyt se joutui siitä katkolle. Kaiken se tietää, ei voi kamaa sietää. Mut kun se bongi palaa, niin tätä ja vähän tehdään. Space keksit miellään ja osoitetaan mieltään. Mut jokainenkin tietää, et vasemmalta kiertää. Aamusta iltaan ja kellon ympäri. Välillä palaa liikaa ja sammutaan kylppäri. Aamusta iltaan ja kellon ympäri. Välillä palaa liikaa ja sammutaan kylppäri. On se kumma miten paljon jäbät hatsaa. Ne puhuu paskaa, ketkä sanoo et se maksaa. Aika rankkaa mut kyl hitit natsaa. Savut älyämpäristä ja mäkistä vähän safkaa. Biitti rupe potkimaan kun keksejä me hotkitaan. Nykyään vaan huuja, ei jaksa enää nukittaa. Polta dädä ja jäbä mä hämä. Savut säädänil tänään kun droppaan brägä. Rolexi tikittää ja minuutissa ketola.